Entä sitten, jos asiakkaalla ei ole IT-alan taitoja? Me aina otetaan huomioon asiakkaan taidot ihan asiakaslähtöisesti, ja kun huomataan, että asiakkaalla ei ole tarvittavia taitoja, niin etsitään sopiva koulutus ja ohjataan asiakas sinne koulutukseen. Me autetaan myös asiakkaita esimerkiksi videohaastatteluiden tekemisessä. Voitko Tytti kertoa vähän tarkemmin siitä? Joo, me haluttaisiin antaa täällä konkreettisia neuvoja esimerkiksi siihen, että millaisia asioita tulee sanoa videohaastattelussa ja kuinka pitkiä niiden vastausten tulee olla. Entäs mitäs haasteita liittyy esimerkiksi CV:n tekemiseen? CV:n tekemisessä tyypillisiä haasteita on se, että miten tieto saadaan tiivistettyä ja laitettua visuaalisesti kauniisti siihen yhdelle A4-sivulle ja miten esimerkiksi markkinoida itseään tehokkaasti. Me kaikki tiedetään, että miten jännittävää ja haastavaa työhaastattelut on. Ja me yritetään auttaa ihmisiä näissä vuorovaikutustaidoissa, että tarvitaan haastatteluissa. Että haluatko kertoa muutama esimerkki? Joo, tosiaan kyllä. Että haastattelutilanteet ovat kyllä kaikille erittäin jännittäviä. Ja tämän takia me halutaan antaa muun muassa tämmöistä haastattelusparrausta, jossa me käytännössä kysytään tällaisia yleisiä kysymyksiä, joita työhaastattelussa voitaisiin kysyä yleisesti. Miten me meidän palvelussa pyritään vahvistamaan meidän asiakkaidemme itsetuntoa sekä kannustetaan heitä? Meillä on nyt ainakin suunnitteilla esimerkiksi ihan lähitulevaisuudessa pitää tämmöisiä vertaisryhmiä, jossa ihmiset voivat keskenään keskustella. Sen lisäksi me kuunnellaan asiakkaita ja mitä he kertoo meille, ja siitä pyritään poimimaan niitä asioita, mitkä he eivät välttämättä itse huomaa, mitä heillä on taitoja ja kykyjä. Meillä on Espoossa myös aika paljon maahanmuuttajataustaisia työnhakijoita, joita me autetaan täällä meidän palvelussa. Kyllä vain, ja tähän tosiaan liittyy paljon haasteita sekä myöskin mahdollisuuksia. Esimerkiksi millä tavalla pystytään tukea esimerkiksi korkeakoulutettujen maahanmuuttajien uudelleen työllistämistä, sekä myöskin mitenkä maahanmuuttajataustaisten puolisoiden työllistyminen, kuinka tämä hoituu, sekä myöskin tämmöisen niin kuin tarvittavan kielitason määrittäminen, jota tarvitaan työelämässä. Entä miten me Ammattiopisto Livessä, miten me voimme auttaa teitä? Varmasti paljonkin. Esimerkiksi osatyökykyisten työllistyminen Suomessa on tällä hetkellä todella suuri haaste. Ja me arvostetaan erittäin paljon sitä, että saamme teiltä selkeää koulutusta meille, jotta voidaan sitten siirtää se meidän asiakkaille. Että hyviä perehdytyksiä ja infoja. Kiitos.